No ei. Päivää. Voisiko vaihtaa markkoja? Jaa, meillä on kyllä siirrytty jo euroihin, että jos euroiksi vaihdetaan. No juu, joo, selvä. Näin, joo, olkaa hyvä. Hienoa. Tack. Kiihtihän se kuninkaalla on. Viiniä ja äyriäisiä vähän liikaa. Näin 2000-luvulla kävellään tällaisilla kengillä ja näillä voi kävellä täysin kivuitta. Sempaloa. Minä otan 2 sempaloa. 2 sempaloa. Kiitos. Hyvää päivää teidän majesteettinne. Päivää. Kuinka voitte? Kiitos hyvin, mutta jotain tarvitsisi. Näytätte hieman kalpealta. Teille varmaan sopisi tämmönen D-vitamiinivalmiste. Siinä on C- ja D-vitamiinia. Se auttaa jaksamaan. Otan tämän. Hyvää päivää. Päivää. Olkaa hyvä. Kiitos. Herregud! Goddag. Täällähän on erikoista. Hej! Hei. Jag vill ha något från Tammerfors. No, Reino, totta kai. Ja Joo. rouvalle kanssa. Joo, bra. No hyvää päivää kuningas. Päivä. Tervetuloa Tampereelle. ja Kiitos, Keskan kiitos. kelloon. Kiitos. Haluaisin esitellä teille täällä Lapponian kultakoruja. Joo. Näissä vitriineissä. Tässä kultaisena ja täällä hopeisena. Täällä on timanttikoruja. Täällä on hopeisia kynttiläjalkoja ja kahvikalustoja, valokuvakehyksiä. Sopiiko teille, että ostan nämä kaikki? Sopii vallan mainiosti. Ja käärimme ne varmaankin sitten lahjapakettiin ja voitte tulla hetken päästä. Näin tehdään. Kiitoksia. Kiitos. Hei, tack.
tämä on se toinen vaihtoehto, prinssi. Joo. Toi on parempi, mun mielestä. Tää on muuten hyvä, mutta tää on vähän tämmönen, että mä oon niinku elämää nähnyt vähän enemmän. Kuningas sanoo kyllä. Mitä sinä hymyilet? Kuinka monta kertaa mä saan nenään tuon matkan varrella? Mikäs kuningas sä olet olemassa?